Arttu Raittinen, se on sitten kolmas kausi Tampere Unitedissa. Mitkä fiilikset? Kiitokset. Hyvät on fiilikset, että kiva. Innolla odotan seuraavaa kautta ja nousua tietysti. Niin, tässä on nyt sun aikana ollut 2-2 ja aina nousutavoitteesta puhuttu ja jälleen se, näetkö, että käyrä on tässä kohtaa menossa ylöspäin? Joo, uskon kyllä, että vaikka joukkueessa on ollutkin nyt paljon muutoksia, niin uskon kyllä, että nousu on ihan mahdollinen tällä kaudella. Minkälainen prosessi sulla oli, kun pohdiskelit kauden jälkeen seuraavaa? Oliko Tamu itsestäänselvä vaihtoehto vai oliko muita ajatuksia pelaamisesta tällä kaudella? No joo, kyllä se Tamu tässä on ollut aika lailla päällimmäisenä mielessä, kun tässä Tampereella kuitenkin asuu, niin kyllä se Tamu on ollut ykkösvaihtoehto tässä koko ajan. Aika kova kilpailu siellä laitahyökkääjänkin paikalla on. Tuntuu, ettei tuossa joukkueessa hirveän paljon tasovaihdo, kun pelaajat vaihtuu kentällä. Miten sä koet sen itse? No joo, se on tietysti hyvä juttu, että on paljon laatua laittaa kentälle ja on siellä penkilläkin sitten, että itse on tässä ollut hetken aikaa loukkaantuneena, niin sitten sieltä pitää taistella takaisin sitten reitti sinne avauskokoonpanoon ja VJS vastaan sitten. Mitä sanot menneen harjoituskauden peleistä sekä joukkueen että omalta osalta, mitenkä näet, että on mennyt? No joo, tuossa omalta osaltiin kyllä mainittiin, niin vähän ollut vähän kipeänä ja oli vähän loukkaantumista tuossa, niin mennyt aika nopeasti tämä pre-seasoni, että tietysti vähän olisin vielä peliminuutteja halunnut tässä koittaa, mutta ei se mitään, kyllä varmasti kauden aikana sitten saa siinä tilaisuuden. Ja joukkueen osalta ihan hyvin mennyt, mitä on nähnyt ja ollut mukana, että pieniä kehityskohteita vielä löytyy, mutta eiköhän ne tässä kauden aikana sitten onnistu ja saada niihin muutokset. Ja niitä lähdetään sitten hakemaan sunnuntaina 7.4. VJS tuossa Tammelan stadionilla, varmaan aikamoiset odotukset sitä päivää kohtaan. Juu, kyllä, todella, että 3 pistettä sieltä vaan heti mukaan ja paljon kannattajia päälle, niin saadaan hyvä peli käyntiin. Sitä kohti, tsemppi kauteen. Jes, kiitokset.